Tää pitää voittaa viekkaudella ja vääryydellä. Ei mutta kaikki keinot on sallittu. Mutta pitää se hoitaa se rutiinilla semmoisella ajoituksella ja semmoiselle, että vitsi kun mä oon kuitenkin kokenut, on Venäjällä otellut Amsterdamissa muutaman kerran tosi isoille, Ruotsissa isoille yleisöille. Tää taitaa olla eka kerta. Onko hänellä työkaluja siihen? Siinä on nimittäin aika paljon saattaa olla happoa käsissä ja jaloissa, kun sä kävelet sinne, vaikka treenisadilla on kuinka monta kertaa käyty läpi. Joo, mä lasken kaikista lasken kokemukset kiinni. Joo. Joo, se on vuosi takana. On ja siis silleen sitä stressiä ehkä osaa käsitellä paremmin. Sähän voit kehonkielen asiantuntijana tehdä jotkut merkinnät siellä, niin tehdään siis sellainen niin kuin palaveri, että mitä mä näytin ja mitä ei. Mä katson videolta, että voidaan analysoida jälkeen. Hei, semmoista olisi sitten, kun tää julkaistaan perjantai-aamuna, niin lauantaina on sitten matsipäivä ja varmaan illalla joskus syntin aikaan icegates.fi, sieltä löytyy striimi. Paikan päälle ei enää pääsekään, koska ne on kuukausi sitten jo loppuun liput. Mä yritän tehdä teille tubea jatkossa tosi tiiviisti, mutta saa nähdä miten mustana mulla on naama tämän matsin jälkeen. Ei kestää varmaan naaman mustana tehdä sisältä. Ei vissi antaa Sakalalle semmoista niinku iloa, että se haastattelee jotain ihmistä, on ihan pandana. Pitää ottaa vähän aikaa, että parantuu. No, katsotaan miten se menee. Hei, mä oon aina näissä jaksoissa, kun mä haluan kuitenkin niinku valittaa ja tällä tavalla ihmisiä tästä rikollisesta maailmasta, niin yrittänyt keksiä jotain opetuksia. Olisiko sulla, Sami, mitään opetuksia mielessä, mitä me voitaisiin sanoa ihmisille? Rauhaa ja rakkautta kaikille. Mennään tolla. Kiitos, että tulit. Hieno päästä. Kiva.